sanoitte, että me ollaan hirveän näköisiä aaseita. Ja te jatkatte matkaa sinne suoraan. Ei vaan me ei jatkettu, koska me halutaan kysyä, että minkä takia, minkälaiset ihmiset sanoo toiselle ihmiselle noin. Semmoset, jotka on Karkkilasta. Okei, sä oot Karkkilasta. Se vaan pysähtyi. Okei, mä oon syntynyt täällä. Okei, mut se ei selitä, mäkin oon syntynyt täällä. Ja sit mä oon ollut Lohjalla. Mut mä en oo kyllä ollut Karkkilassa, et se varmaan selittää aika paljon. niin siis sen takia mä olin vähän Karkkilasta. Tulee Karkkilasta. Joo, niin et ketä on Karkkilasta? Karkkilaiset olette suoria. Minä olen. Sinä olet. Ja mä oon ainoa karkkilalainen, joka kehtaa sanoa, että te olette just sen näköisiä aseita ja jatkatte tuonne vastaan. Mutta kun ongelma oli se, että kun me ei jatkettu, vaan me haluttiin kysyä, että... Sulla on vittu hamsteri takarajussa. Ei, toi on, mikä? Ei toi edes hamsteri, toi. Kato! Ei se oo hamsteri kyllä. Ei se on hamsteri, se on tää... Se on mäyräs, se on. Onko se hamsteri? Onko hamsterilla iso hänkä? Mistä homppelit seuraa? Ei me seurata se, vaan me haluttiin vaan kysyä, että miksi... Mä haluttiin vaan kysyä, että... Pesukarhu! Pesukarhu, joo. Se on aika lähellä. Super Mario 3 se nallepupu. Teillä on ihan hirveästi matkaa sinne, mihin te olette menossa. Ei, me ollaan menossa tosta oikealle. Hirveän hyvä. Varmasti on matkaa. Me lähdetään nyt tonne. Mutta miksi sä sanoit noin? Miksi sä sanoit ikävästi? Mä vitsupäälle. Noniin, no. Ja sitä mun ex-avokaa ei ymmärtänyt. Huomatkaa, ex. Joo, ja nykyinen ymmärtää! Onnea hänelle! Onnea hänelle! Onnea! Niin, mutta onnea hänelle!